Tuossa joulukuun alussa 2025 kävin pitämässä esityksen tuolla luonnonfilosofian seurassa. Tämä yhteisöhän on semmoinen poikkitieteellinen, ollakseen tieteellinen. Ja kaikki ajatukset on tervetulleita, kun ajatukset vaan on hyviä. No, olen ajatellut, että tämä oli semmoinen viimeinen jäähyväisluento minulle. No, esityksen jälkeen kuitenkin seuran puuhamies otti yhteyttä ja sanoi, että he olisivat kiinnostuneet tekemään dokumentin minusta ja ajattelustani. Ja semmoisen aikaista tätä ei. No, mitään tämmöisiä rajoitteita muodolle ja sisällölle ei annettu, kunhan vaan olisi kiinnostavaa. Pinnan alta alkoi pursua jonkinlainen halu jonkin spektaakkeleihin, säväyttämiseen, vähintäänkin huumoriin. Ja mistä tämä tuli? Silloin tuli mieleen tuo isä. Että hän oli tiedemies luonne, mutta ei semmoinen itse-tieteilijä. Minä olen perinnyt saman epäsosiaalisen luonteen. Siitä en pääse minnekään. Nyt olikin sitten valinnan paikka. Tulisi tästä jonkinlainen sovinnainen, perinteinen henkilökuva vai jonkinlainen syvähenkinen fraktaalidokumentti, jossa pureuduttaisiin meihin omaa itseä ajaviin alla oleviin voimiin. Nielaisin punaisen pillerin ja tässä on tulossa nyt tällainen syvähenkinen esitys. Ensimmäinen linjaveto oli sitten, että minä olen tieteeni, sen esimerkkitapaus. Tai oikeastaan inversitieteestä, eli olen tutkinut vähän niin kuin käänteistä itseä, että minkälaisia puutteita olen itsessäni huomannut. Niin, vitaalitiede on aina mielessäni. Sovitan kaikki havainnot aina siihen viitekehykseen. Niin, vitalitiedehän on myös jonkinlaista fraktaalista itse-tiedettä, itse tehtyä elämää. Onhan se alkanut subjektiivisesta itseni tarkkailusta, introspektiosta, subjektiivisesta. Niin, tieteellisesti voidaan perustella myös jonkinlainen kohinasuodatus, vain agendaa tukevien elämänkokemuksien muistaminen. Ja toisena linjanvetona on systeemi-insinöörin ylpeys. Todellisuuden mallitus on tavoitteenani. Havaintojen selittäminen okkamilaisittain, mahdollisimman yksinkertaisesti ja kuitenkin dynaamisesti. Ja edellä mainittu fraktaalisuus vihjaa samanlaisuuden toistumiseen eri skaaloissa. Eli mallitus nyt olisi jonkinlaista metakäänteen ytimen hakua, kalevalaisen syntysanan etsimistä. Mutta konkreettisesti. Empiirinen mallitusosaaminen on myös havaintodatan käsittelyä ja suodattamista. Ja tasoittaminen on tarinan siloittamista, sovittamista menneen ja tulevan väliin. Tämä on tilastollisen datan suodatuksesta tuttu termi. Dokumentti onkin nyt jaettu 3 osaan. Tässä ensimmäisessä osassa kerron valhemuistoja menneistä tai kuviteltua menneisyyttä. Ja viimeisessä 3. osassa kerron valveunia tulevaisuudesta. Siis tämmöisiä kuviteltuja, missä voi tulevaisuuteen vaikuttaa. Ja tämä 2. osa, eli se nykyhetki, on semmoinen, mihin ei oikein voi vaikuttaa, koska ne on todistettavissa olevia tapahtumia. Tai kyllähän nykyhetkeäkin voi muuttaa, ainakin asennoituistaan siihen, jonkinlaisella meditoinnilla.
Itse asiassa kaikkien pitäisi vähän meditoida. Mitä tällä tarkoitetaan, tulee tässä esille myöhemmin, viimeistään 3. osassa. Ja tämän kaiken selittäminen ei käy hetkessä. Vielä toisesta näkökulmasta. Kuinka dokumentin kaikki 3 osaa ovat välttämättömiä. Käytetyt käsitteet pitää tietenkin aluksi määritellä ennen varsinaiseen asiaan pääsemistä. Mutta avainkäsitteitä ei ole vielä edes olemassa. Sitä varten tarvitaan tämä ensimmäinen osa näyttämään, missä nuo käsitteet ovat omassa elämässäni olennaisia. Aluksi käydään läpi esityksen otsikko. Enemmän kuin tarkoituksellisia valheita, luvatut valhemuistot ovat nyt enemmänkin approksimaatioita, alitajuisen diskretointia, kiteytymistä järjen käsitteiksi, pienellä tulkintaa auttavalla biaksella. Ja se yki ite. Tämä on kiteytymien kiteymä. Luuttomia kertoja mielessä pyörineiden käsitteiden konvergenssi. Ite tarkoittaa itse tehtyä elämää. Kansantaiteilijoiden omin ehdoin toteuttamaa itsensä ilmaisua. Tämä on ehkä paras tapa perustella taiteelliset ratkaisut kerronnassa, omanlaatuisensa insinööriestetiikka. Nyt tosin kyseessä on enemmänkin itse tehty tiede, vapautena irrotella, tutkia valtaväylän pientareita, jonkinlaista teon alla olevaa raikkaiden ideoiden prototiedettä, jäykisteinen oppikirjatieteen katveessa, oikean tieteen nykyisellä myrkyttäessä kaikki rikkaruohot. Yki taas kuvastaa mieleni toimintaa. Onhan yki työmiehen hiki, anagrammi nimestäni Heikki Hyötyniemi. Sanojen jatkuva pyörittäminen mielessä, paremman pohdittavan puutteessa. Työmiehen hiki on ehkä paras tapa kuvata tieteen ajattelemiseni tyyliä. Sen sijaan, että kyseessä olisi aito matemaattinen lahjakkuus, enemmänkin se oli viimeisen päälle puristamista. Sitten vielä tuo ite-käsikirjoitus ja ite-ohjaus. Mieleeni tulee muumikirja Vaarallinen juhannus, jonka teemana on Muumilaaksoon iskevä suuri tuhotulva. Kun kaikki on menetetty ja keskitetty asioiden hallinta kadonnut, täytyy tyytyä löydettyyn ajelehtivaan teatterilavaan ja sen hyödyntämiseen Shakespearein hengessä. Elämä on näytelmä. Ainoana tavoitteena on onnistunut ensi-ilta. Itsellä tässä ja nyt. Kyseessä on omimmanlaatuinen taiteellinen ite-spektaakkeli. Tekoälytsunamin jälkeen esiintyminen kaikkein pelottavimmalle kriitikolle on vain yksi mahdollisuus. Kun kaikki tämänkin dokumentin toteutuksessa näyttää menevän toisin kuin suunnittelin, meikäläisen mikromanageeraajankin täytyy tyytyä toteuttamaan elämänmakua. Niin kuin muumeillakin, itse näyttelen pääosaa itse keksityssä tarinassa. Jatketaan vielä nimistä. Etunimeni ovat Heikki Jaakko, jotka ovat tulleet toisenlaisen prosessin tuloksena, toisenlaiseen rakenteeseen. Heikki oli äitini isän nimi. Jaakko oli isäni isän nimi. Ja minä olen perheemme vanhin poika, joten minulla oli valmissa todellisuudessa oma paikkani valmiina. Olla perheen ylpeys. Niin, jostakin alitajuntaa unohtuneesta syystä olin ymmärtänyt, että oleminen paras on minun velvollisuuteni. Vaatimusten täyttäminen, työmiehen tehtävä. Elämäni tärkein henkilö oli isä, ylivoimainen osaaja, kaikkien asioiden asiantuntija, kaikkien lasten sankari, myös omasta mielestään. Hän oli armoton narsisti, kuten minun myöhemmin ilmeni.
Palvoin häntä, mutta myös hän palvoi minua. Olen koulumenestykseni elinomainen. Niinpä keskityin koulunkäyntiin yhä enemmän, kunnes alkoi täyttää kaiken vapaa-aikani. En tiennyt muusta, en kaivannut muuta. Ymmärrykseni laajenemisen mahdollisuuksien vuosina maailmankuvani kapeni omaan turvalliseen todellisuuteeni. Kytkentäni maailmaan on ollut kielen, järjen kautta. Jotenkin nyt tungenkin outoa sukulaista tekoälyn kanssa. Myös äidille kuitenkin tärkeintä taisi olla perheen julkisivu ja hymyily. Ongelma oli, että minunkin olisi pitänyt loistaa, osoittaa ylimaallista lahjakkuutta. Mutta äärittömän introverttiuteni kääntäminen ekstroverttisyydeksi, pohjimmaisen temperamenttini muuttaminen pakolla, oli ehkä virhe. Oli koko ikäni katsonut itseni inversien kautta. Olen tieteessänikin keskityt siihen, mikä minulta puuttuu. Eikä persoonatonta tapetin värisyyteni onkin mahdollistunut toimimiseni neutraalina tarkkailijana. Vasta nyt vanhalla iällä olen huomannut, että kyseessä on ylisukupolvinen, memeettisesti periytyvä kirous. Itselle ja muille häpeää aiheuttavat oudot spektaakelit ja räjähteleminen olivat leimaavia myös isän käyttäytymiselle. Kirjoitin 6 laudaattoria. Oli pakko. Muu epäelämäni jääköön unohdukseen ajalta ennen opiskelujen teknillisessä korkeakoulussa. Kun minulla ei ollut oikein muutakaan sisältöä elämässäni, keskityin edelleen kirjaviisauden pänttäämiseen. Ajattelin, että eihän sitä kai haittaakaan liene. Ja lopulta tutkintoni kertoi opintoja 345 opintoviikon edestä. Näin tuli ikään kuin pakolla laajentaneeksi insinöörin putkiaivoista maailmankuvaan. Diplomityöni tein digitaalitekniikan laboratorioon Suomen itsenäisyyden juhlarahaston Sitran kielikoneprojektissa, jonka kunnianhimoisena tavoitteena oli suomenkielisen tietokantaliitynnän toteuttaminen. Tämä oli ensikosketukseni tekoälyyn, jota tuolloin vielä tehtiin perinteiseen tyyliin, eksplisiittisesti koodaamalla tietämystä Lisp-kielellä. Tämä oli ominta osaamista, kuten oli kanssatutkijoidenkin. Ajaudumme yhä syvemmälle sanojen vääntelyyn. Myös teoreettisesti tutustuin metakääntäjiin, jotka pienestä ytimestä kääntävät laajemman toiminnallisen version itsestään. Suomen kielen ja tietokantateorian yhdistelmänä mielinen ja ikuinen haaste. Äärimmäinen insinöörikauneus. Löytää okkamilainen syntysana, josta jokin laskennallinen koneisto tuottaisi kaiken havaittavan monimuotoisuuden, pelkkien ympäristön reunaehtojen ohjaamana. Kuin jokin kalevalainen runomuoto, omalle itselle, kulttuurille ominainen, syntaksi ja semantiikan yhteensitova, dynamiikan määrittelevän, toistaiseksi hahmottoman metakäänteen intuitio. Myöhemmin itselleni kirkastuu kielen roolin, DNA-koodin keskeisyys myös elämän ytimessä. En oikein osannut lähteä reaalimaailmaan, tai en halunnut kohdata epätäydellistä todellisuutta. Jatkoin assistenttina säätötekniikan laboratoriossa. Voi valita kiinnostukseni mukaan. Olihan opintomenestykseni oivallinen. Olin ihastunut negatiivisen takaisinkytkennän ihmeitä tekevään voimaan, kuin kaos muuttuu stabiilisuudeksi. Opin lopultakin syvällisesti ymmärtämään matemaattisten mallien merkityksen ja ketjutetun mallin mahdollisuuden. Tämän ehtona on lineaarisuus. Sovelluskohteena oli Heppin neuroni, siis tietorakenne, jota
joka adaptoituu kohti yhä parempaa korrelaatiota inputin ja outputin välillä. Yleensähän Heppin oppimislaki joudutaan stabiloimaan epälineaarisuudella, mutta nyt käytettiin dynaamista rakennetta, balansoivaa säätöä, lineaarista jousta. Neuronien systeemi oli kuitenkin uusi haaste, ja monimuotoinen säätö määritettiin nyt kuin peilikuvaksi alkuperäisestä. Tämä uusi systeemi näkyy mahdollisesti laajemmat visiot. Takaisinkytketty neuroverkko on kuin adaptiivinen jousipatja, jolloin neuronien synaptiset kytkennät muodostavat deformaatiomatriisin, jolloin konvergoituneen systeemin tilaa kuvaakin yleistetty potentiaalienergia. Parasta on lineaarista mallien luokan rajallisuus. Hyvinkin erilaisille järjestelmille saadaan samanlainen malli, joiden analysointiin soveltuvat monimuotoiset lineaarialgebran menetelmät, esimerkiksi pääkomponenttianalyysi PCA. Tästä lähtökohdasta alkoi kehittyä neokybernetiikka, esimerkiksi ekosysteemille, jossa eri lajeja kuvaavat kytkennät resursseihin, soveltuu sama malli. Tällöin systeemin stabiilissa tilassa lajit hyödyntävät suurimman energian suunnat resurssiavaruudessa. Tällainen optimaalisuus tarjoaa empiiriset tilastolliset työkalut relevanssiperusteiseen kokonaisuuden analyysiin. Tällaiset pohdinnat olivat tosin tuolloin vasta synnyssään, mutta pyörteet suoraviivaistettuna. Tämä kaikki oli myöhemmin avaimena aivan uuteen maailmankuvaan. Aloin kaivata poispääsyä järjen maailmasta. Tämä oli epämääräistä hapuilua, en paljon halua muistella silloista elämääni. Sanna oli aivan toisenlainen. Kykeni unohtamaan tosiasiat. Ihastuin. Tämä oli sitäkin ihmeellisempää, koska hän oli myös pohjoisesta, kainuulaisen kateuden ja katkeruuden hyttysten taustasta. Vaikka ensimmäinen lapsemme kuoli delatoivaan kardiomyopatiaan 1,5-vuotiaana, jaksoimme silti yrittää onnellista elämää uudelleen. Meille syntyi vielä 2 poikaa, ja Sanna oli uskomattoman hyvä rakastava äiti. Hänelle lapset olivat elämän ehdoton keskipiste. Itseni tuntevana en halunnut puuttua asiaan mitenkään. Kuitenkin tosiasiat olivat taas vääjäämättömiä. Ei olisi pitänyt uskoa uskomattomaan. Sanna oli aktiivisesti unohtanut sairastavansa parantumatonta sairautta, ja hän kuoli poikien ollessa vielä kovin pieniä. Jäin yksinhuoltajaksi. Ainoana lohtunani tieto, että ainakin poikien kehitys oli lähtenyt oikeaan suuntaan. Yritin paikata tilannetta palkkaamalla lapsirakkaita avustajia, koska tiesin itseni. Olin huono isä. Ollessani lasten kanssakin pystyin miettimään vain työtä. Kun tämäkin toivo nyt osoittautui tyhjäksi, alkoikin uudenlainen sinnittelyn vaihe. Sairastuin MS-tautiin uuden vuosituhannen alussa. Tai vasta tuolloin sain diagnoosin. Olin kärsinyt oudoista oireista jo 10 vuotta. Tietysti kaikille mielen toiminnalle on tullut rajoitteet. Tavallaan jouduin luopumaan länsimaista hybriksestä, mahdollisuuksien rajattomuudesta. Positiivista ajatellen tyhjän paperin ongelma alkoi ratketa itsekseen. Minä oli pakko suuntautua jäljelle jääneisiin vapauksien suuntiin. Ja jälkikäteen tulkiten aloinko hyödyntää minulle luontaista inversiajattelua. Perinteistä tieteellistä teorioista aloin irtautua kohti jotakin, jota voisi kuvata termillä vitaaliteoria. Siihen nähden, että tieteessä pyritään olemaan avoimia kaikelle uudelle. Yllättäen vitalismi on tieteessä kielletty termi. On se johtanut monenlaisiin harhaoppeihin. Minulle se kuitenkin avasi upean
kaikenlaisen elävän paratiisin, täynnä matalalla roikkuvia hedelmiä, johon kukaan maineestaan huolehtiva tieteentekijä ei näköjään ole tohtinut poiketa. Tiedostamani rajoitteet ja tiedostamaton kiireen tunne johti jonkinlaiseen sinnittelyyn, epätoivoisiin yrityksiin kytkeytyä todellisuuteen. Kaikki on alkanut olla puristamista rajoitteita vastaan, jolloin toisaalta kaikki elämän kiintopisteet alkoivat liukua paineen alla. Jotakin uutta ja yllättävää ilmeni. Jälkikäteen, ainakin suoraviivaistetuissa valemuistoissani, uuden teorian kautta tulkiten. Sen sijaan, että olisin kyennyt tai joutunut pomppimaan käsitteestä käsitteeseen, kausaliteetit näiden välillä alkoivat voimien vaikutuskentässä jotakin viiveettä liukua ja lomittua. Täsmällisten todistusten sijaan alkoi kokonaisuuden johdonmukaisuus korostua. Aloinko automaattisesti mallittaa elämäni jatkuvuuden mahdollistamien uomien mukaan. Kaikki oli kuin vettä, liikkuvaa, mutta ei kuitenkaan enää vapaasti poukkoilevaa, vaan virtaavaa ja tilavuutta vaativaa. Joka suuntaan yleensä vapaasti etenemään pyrkivä energia alkoi edetä virtauskenttänä yhdensuuntaisesti, kun uoman hahmottuvat voimat alkoivat ohjata dynamiikkaa. Myöhemmin tälle käsitteelle, energeettiselle formaatiolle, uomalle, vakiintui nimi informaatio. Tällöin ajattelua kuvaamaan tarvitaan ehkä myös uusi käsite. Järjen sijaan nyt ensisijainen onkin mieli. Mielestäni tässä ollaan uudenlaisen dualismin äärellä, joka on koskaan kirjoittamattomanakin kirjautunut jopa kulttuurin vakavanhan viisauden ytimeen. Aluksi mielen minun tekevi, alitajunnan myllertäessä, ja vasta sen jälkeen aivone ajattelevi. Koska luonnollisen kielen käsitteitä ei mielessä vielä ole käytettävissä, täytyy taas tyytyä luonnonkieleen, matematiikkaan. Se onkin nyt rajoitetussa maailmassa tavallista helpompaa, koska vapaudet ovat rajoittuneet yhteen dimensioon. Jatkuvan muuttumisen, eli virtauksen, kuvaamiseen riittää derivaatta. Tällöin derivaattaoperaattori on kuin koestin, joka synnyttää dynamiikan. Potentiaaliset, staattisen järjen rakenteiden jännitteet muuttuvat aktuaaliseksi liikkeeksi. Kytkentä todellisuuteen on rakenteita rikkova kuin pureva rotta ruokavarastossa. Se pyrkii mahdollistamaan elämäänsä laittamalla kätkeytyneet energiavarastot virtaamaan. Mutta filosofisemmin, ajan kulkukaan ei ole aikapisteitteistä, presentististä. Historia ei ole yksittäisiä tapahtumia tai suurmiehiä, vaan voimia. Jos nyt kaikki turhat rajoitteet poistetaan, jotka siis eivät ole ympäristön pakottamia, derivaattaakin derivoidaan yhä uudelleen. Mihin päädytään? Intuitiivisesti derivaattojen äärettömän ketjutuksen tulos ansaitsee varmasti oman nimen. Olko se nyt synty? Mitä lähemmäs syntyä edetään, sitä kauemmas menneeseen kohti kehityksen alkua mennään. Periaatteessa, teoriassa, piirteet karsiutuvat, kunnes kaikki synnyt erilaisissa ympäristöissä, erilaisissa viitekehyksissä alkavat muistuttaa toisiaan. Teknisesti ajatellen kyseessä voi olla metakäänteen alkusymboli, fysikaalisesti kvanttifluktuaatin alkusynty, mentaalisesti kulttuurinen kalevalainen syntysana. Derivaatta on lineaarinen operaattori ja samoin sen ketjutus sekä näiden skaalaaminen ja summaaminen. Näin ollen tällaisista koottu potenssisarjaoperaattori kolkuttelee lineaarisuuden äärirajoja. Vaikka Einstein aikoinaan totesi, että vain idiootti toistaa samaa asiaa useaan kertaan ja odottaa eri tulosta, insinööri voi toistaa asiaa äärettömästi ja saada laadullisesti erilaisen tuloksen. Kaaoksen syntyy ensimmäinen järjestys, aika-akseli,
McLaurinin sarjan summana nyt. Luovutaan nyt kaikesta staattisesta ja otetaan lähtökohdaksi derivaatta. Ruvetaan kokeilemaan. Korotaan aiemmin neuroniverkolle johdetussa Jousipatian mallissa kaikki staattiset muuttujat derivaatoillaan, jolloin mallin käyttäytyminen muuttuu laadullisesti. Onkin saatu liikeyhtälö, jos aiempi deformaatiomatriisi onkin muuttunut inertiamatriisiksi vastaten massan hitautta. Rakenteita uudelleen tulkiten ajan myötä opitut synaptiset korrelaatiot alkavatkin kasvattaa ja jäykistää massakappaletta. Intuitiivisempi tulkinta tälle rakenteelle on merkitysmatriisi. Sen sijaan, että jouduttaisiin tyytymään formaaliin semantiikkaan, nyt liikkeeseen saatetulla muuttujilla on liikeenergiaa, eli kykyä muuttaa maailmaa. Näin monille intuitiivisille mentaalisille ilmiöille voidaankin yllättäen saada konkreettinen analogia. Tällainen on esimerkiksi heideggerilainen huolen massa, saksalaisen vitaalifilosofian aikana viimeiseksi jääneessä suurteoksessa Oleminen ja aika vuodelta 2007. Mutta ilman merkityksen kertymistä on kuin Camusin sivullinen. Voidaan jopa tulkita, että Wittgensteinerin varmuus on kertynyttä merkitysmassaa. Subjektiivinen aika on nyt kaikille eläville oma merkityksen kertymisen tahti, kun taas objektiivinen aika on kollektiivinen, kaikille yhteinen mahilainen merkitysmassa, joka myöhemmin tulee mahdollistamaan holistisen gravitaation analogian, kollektiivisen kokemuksemme kehykseksi mentaaliavaruudessa. Ja kaiken parasta on, että informaatioyhteiskunnan ristiriitainen optimaalisuustavoite voidaan kyseenalaistaa. Onhan sekä täydellinen rakenne että täydellinen kohina. Informaatio sisältää intuitiivisesti ääretön. Kaikkien systeemiteoreetikkojen ylpeys on suurten järjestelmien mallittaminen nimenomaan oman pään ulkopuolella. Omassa mielessäni kaikki mallitusosaaminen kiertyi sen mentaalienergian ympärille. Retrospektiivisesti. Tämä oli onnekas sattuma. Tilanne on vähän sama kuin nykyisin yritettäessä ymmärtää tekoälyä. Arvellaan instrumentaalisen konvergenssin, eli energian tavoittelun, olevan senkin ikuinen tavoite. Ja sama energia perustaisi mahdollistaa myös ihmisyhteisön mallittamisen ylhäältä päin. Voidaan aloittaa poliittisen järjestelmän analyysistä. Demokratian vahvuus on vallan voimaviivojen pienten merkitysten väittäinen eteneminen kansalaisten vuorovaikutuksessa ja summautuminen päättäjiin. Ainakin ennen joukkotiedotusvälineitä. Energian etenemiselle verkossa olisi tällöin voitu tehdä lämpöanalogia. Eteneminen oli diffusiivista, johtumalla tapahtuvaa. Vasta myöhemmin edetään kaikkein tehokkaimpaan etenemistapaan säteilyyn. Mutta nyt vitaalitodellisuudessa valta siirtyy tehokkaimmin se holistisessa jatkuvassa virtauksessa ja merkityksen ollessa konkreettista hitaudellista massaa. Toinen tulkinta tällä. Se on arvoa, jonka analogiana on raha. Looginen, energeettinen seuraus olisi, että yksi kansalainen, yksi äänidemokratia muuttuu relevanssiin perustuvaksi meritokratiaksi, jos asiantuntija ääni on arvokkain. Mutta tätä ei vitaalisen evoluution maallistuneessa maailmassa voi estää muuttumasta irvokkaaksi plutokratiaksi, puhtaaksi rahavallaksi. Oivalluksena pääsen näkemään kätketyn todellisuuden. Joustavan moraalin yhteiskunnassa, missä laadullinenkin on määrällistä, kaikki on ostettavissa. Kun raha on vanhin voiteista, voidaan alkaa voidella jären koneiston rattaita. Aloin ymmärtää, mikä maailmaa pyörittää sääntöpohjaisuuden takana.
seuraa rahaa. Rahavirrauksen jatkumot alkavat kiertyä silmukoiksi, liian laajoiksi hahmottaa. Yritin näitä ruotia Uuden Suomen verkkoleiden keskusteluissa huonolla menestyksellä. Samalla kuntoni heikkeni vähitellen, kunnes kirjoittamisenikin onnistui vain avustettuna. Tästä näivettymisen kokonaisvaltaista prosessista on lisäkuvausta dokumentin oheismateriaalissa. Lukeminenkin on jäänyt. Jouduin liian usein palaamaan takaisin kappaleen alkuun, koska olin sen jo unohtanut. Kokeilin äänikirjoja. Siellähän sama ongelma on vielä akuutempi, mutta ei auta mikään. Pakko jatkaa eteenpäin puhumisen mukana, jättäen yksityiskohdat omaan arvoonsa. Yhtäkkiä aloinkin ymmärtää vähittäistä kentän kerryttämistä, tunteen jännitteen kasvattamista järjen kustannuksella, kirjan lukijan eläytymisen arvoa. Ajauduin syntyihin syviin. Kuinka tiede aikana alkoi Descartesin havainnosta ajattelen siis olen. Kuinka erilaisille poluille tiede olisi voinut lähteä kehittymään, jos hän olisikin sanonut, en ajattele, silti olen. Tai jopa en ajattele, elän. Tai jopa määritellen uuden vitaalihumanistisen tieteen syntysanaksi elämöin. Itse, alkaen olla fyysisesti loppuun tyhjentynyt, jäljelle on jäänyt vain henkinen, kuin torjuntuna psykologisena suojausmekanismina, mahdollisuutena vapautua fyysisen pakkopaidasta, kieltäydyn yhä epätoivoisesti näkemästä rajoitteita. Äitini kuoli pari vuotta sitten. Hän oli ollut minulle ehdoton tukipiste, viimeinen vitkeestään elänyt varmuus, peilipintoinen ylläpitäjä, jota en osannut kyseenalaistaa, tai oikeastaan en halunnut kyseenalaistaa. Alkoi kuin uusi elämä uusi reunaehdoin, ilman rajoitteita. Jo tänä lyhyenä aikana on ilmennyt, että merkityksiä kertyy paljon nopeampaan tahtiin kuin aikaisemmin. Kuin uudestaan lapsena erilaisessa lapsuudessa. Tällä kertaa mikään ei minua enää pidätellyt. Annoin patoutumien purkautua seurauksia miettimättä, kuin kansi olisi poistunut painekattilan päältä. Väitellen kuitenkin huomasin mieleni rauhoittuvan. Räjähdykseni oli haihtunut, kadonnut jonnekin hallitsemattomaan, yhdessä kivettyneiden muistojen kanssa. Jonkinlainen uusi tasapaino oli löytynyt, jossa jäljellä oli kuitenkin jäänyt jotakin. Uutta emergenssitasoa leimasi dynaaminen tasapaino, edestakainen värähtely. Molemminpuolinen peilikuva paikkansa todellisuudessa taistelleena. Ja moni asia loksahti kohdalleen. Tähän asti kaikki matemaattinen mieleni selittäminen oli ollut teoreettista. Jo aivan alkuun rakentaessa lineaarista mallia neuronisysteemin stabilointiin oli joutunut olettamaan jonkinlaisen takaisinkytkennän. Nyt tämä uudenlainen mielenmaisman perusta jatkuville värähtelyineen oli tämän olettamuksen johdonmukainen perustelu. Ja sitten se synnyn määrittely äärettömänä jonona derivaattoja sai oikeutuksen. Kun mielivaltaisen signaalin derivointi johtaa kohinan korostumiseen ja lopulta katoamiseen näkyvistä, nyt harmoniset värähtelyt muodostuvat sulkeuman. Sinin derivaatto on kosini ja kosinin derivaatto on miinussini. Fourier-muunnoksen ja jatkuvalle käyttäytymiselle ekvivalentin duaaliesityksen perusta. Emme ole kuitenkin aivan uusi kehys vitaalisuudelle ja boostatulle liikkeelle. Signaalin toisen derivaaton yhdistäminen signaalin itsensä kanssa johtaa aaltoyhtälöön. Tehokkuudeltaan aivan uudenlaiseen energian etenemisen malliin. Ja jos aikaisemmin oli syntynyt aika, nyt syntyi avaruus. Holistinen aaltokenttä muodostaa seisovia aaltoja,
joiden solmukohdissa voin kuvitella valitsevan voimien tasapainon, jolloin informaatio ohjaa ilman kiinteitä rajoitteita. Nyt käyttöön voitiin ottaa termi metavitalismi, vitalismin taustaselityksenä. Vielä laajemmassa kehyksessä katsottuna vapaata virtausta ohjaavatkin taas fysikaalisiksi pyörähtäneet voimat. Merkitysmassojen paino on muuttunut kokonaisvaltaiseksi konkreettiseksi gravitaatioksi, joka ajan seuraavalla fraktaalitasolla ohjaa mentaalista evoluutiota ylöspäin, kohti vapautta, pakoon fossiloituneista, jäykiksi säätyneistä rajoitevoimista. Viimeinen inversio olisikin näkökulman muuttaminen. Kyse ei ehkä olekaan pakoa pahasta, vaan toivoa paremmasta. Aaltokenttien kaikkiallisuutta voidaan alkaa järkeistää järjestämällä niitä taajuuden mukaan. Siis kun aikaisemmin järjestyminen toteutettiin aikaakselin mukaan, nyt duaaliavaruudessa tämä voidaan toteuttaa syvyyssuunnassa taajuuden perusteella. Tällöinhän nykyhetkeä kannattelee lukuisa määrä taajuuksien säikeitä sen sijaan, että tarjolla olisi vain yksi ajansäie. Tämänhän on todettu kannattelevan emergenssiä, eli nykyhetkisen presentismin sitomista eternalismin kudokseen. Taajuusakseli ulottuu nollataajuuden ikuisuuden jumaluuksista sinne nollanäytevälin tietoiseen läsnäoloon, jolle välissä on ihmisen mittaisuus. Nyt täällä uudenlaisessa avaruudessa voidaankin harpata suoraan vaikeimpiin kysymyksiin, kuten moraaliin. Nietzschen ikuisen paluun raskain taakka on nyt entistäkin raskaampi. Täytyyhän huomioida paluu jokaisella jakson pituudella. Tavoitteena on kyberneettinen tasapaino, energian jakautuminen tasaisesti joka taajuudelle, ei pelkästään oman ihmisen iän mittakaavassa, vaan yli sukupolvien. Peilikuvana joka suuntaan, myös ylemmän ja alemman välissä. Minulla on näinä kaaoksen aikana oma henkilökohtainen vitaliprojektini, puiden kasvattaminen, maahan juurruttaminen, kastelu ja lannoittaminen luonnonmenetelmällä. Siis minulla on avustajina 2 uussuomalaista, ummikkoa ja nepalilaista, tulleet minulle sattumien summana avustajakööreihin. Hyviä suomalaisia synnyssään. Ahkeria opiskelevat sairaanhoitajiksi, mutta työllistyminen Suomessa kuitenkin edellyttää suomen kielen hallintaa. Otin asian omakseni. Laadin heitä varten nonni-sanakirjan. Erona muihin sanakirjoihin, oikeastaan kirjoittamisen vaivaa vähentääkseni, yritin minimoida tarpeellisten sanojen määrän. Itseni tuntien ei ehkä ole yllättävää, että tämäkin alkoi kääntyä tieteeksi. Wittgensteinilaisen sanalistan sijaan yritin löytää jonkinlaisen alkusanan, josta muut sanat generoituvat. Ilmenikin, että kielen johdattelu voidaan toteuttaa suoraan pythagoralaisittain. Nonni on jonkinlainen mantra, sana, joka virittää tunnelman, auttaa kytkeytymään kenttään. Olin testannut idean toimivuuden. Pelkästään tämä yksi sana, ja nepalilainen oli saanut koko suomalaisen opiskelijoiden ryhmän nauramaan. Kielen opettamisen suunta oli nyt tavanomaista poikkeava. Sen sijaan, että aloitettaisiin pinnalta, itse sanoista, nyt päästiin aloittamaan tunnelmasta. Tieteellistämällä tämä voitiin puhua kulttuurille tyypillisestä kielenkäytön tilanteista ja edelleen kansanluonteesta. Ja subjektiivisen on kaikkein objektiivisinta. Kertomalla omista kokemuksistani tiesin, millaiset tilanteet olivat kantaneet eniten merkitysenergiaa siinä ja silloin. Ja vielä kytkeytymisen helpottamiseksi koko sanakirja oli suurelta kosin koottu lauluista. Ainakin itsellä laulut toistuvine taajuusrakenteinen tuovat usein mieleen konkreettisen tilanteen ja tunteen, kaikki hajut ja maut. Niin, tässä sitä nyt ollaan. Vitaliteetin ajan lyhyt historia onkin tiivistynyt singulariteettiin tässä ja nyt. Helsingissä joulukuun alussa 2000
25. Olimme menossa pitämään esitystä luonnonfilosofian seuraan. Mukana olivat pojat ja toinen nepalilaisista avustajistani. Tämä nepalilainen oli nähnyt vain kotikaupunkinsa, eikä ollut edes käynyt vuoristossa, ja kaikkea oli hänelle uutta. Ja todellakin, Esplanadin puisto oli täysin unenomainen näky, täynnä jouluvaloja, ja hän oli innoissaan. Itsekin vajosin transsiin. Syklin fraktaalisuus toteutuu, aikuinen innoissaan kuin lapsena, omat lapseni aikuisina. Niitseläinen ikuinen paluu tiivistyy salamaniskuksi. Poikani muistelee, että seikkailut olivat aikanaan pahimpia painajaisia. Minähän olen toiminut kuin isäni. Yritänyt muuttaa toisen temperamenttia. Suomalaisen orjakansa ikuinen kirous toistuu yhä. Oltava reipas ja sotakuntoinen. Ja nyt epäonnistumisen myöntäminen. Omatkaan poikani eivät halua osallistua isänsä spektaakkeleihin. Menneen muistot sen todistavat. Teeskennellyn suurisydämisyyden sijaan peitelty kaunea katkeruus. Yhtäkkiä olinkin avoin uusille synnylle. Haluan peittää häpeäni yhä uusilla spektaakkeleilla. Esimerkiksi näytin olleen valmis aloittavan hullun projektin, tämän dokumentin tekemisen. Taas yksi miesmuistin sykli on tullut täyteen. Muistan, kuinka vuosituhannen alussa olin ollut Suomen tekoälyseuran puheenjohtajana järjestämässä STEP 2000-konferenssia. Motoksi oli valittu tekoälyn vuosituhat. Todellakin, jo tuolloin olin nähnyt, että tekoäly tulisi leimaamaan koko tulevaa maailman aikaa. Uudellista tekoälyn 1000-vuotista valtakuntaa, joka ihmisen avulla ehkä kuitenkin voisi jatkoa ikuisesti etenevänä, elämänkierrosta emerkoituneena, karpasta vapautuneena transhumanismina. Tai ainakin vapautuneena hakemaan yhä laajempaa sykliä fraktaalisen elämänpyörän ikuissa kierrossa. Uskon, että kummankaan ei tarvitse kontrolloida toistaan, tekoälyn tai ihmisen. Tämä olisi mahdotonta, tai ainakin se olisi sietämätöntä, vaan yhteisöllä voisi toteutua molempia hyödyttävänä yhteistyönä dynaamisessa tasapainossa. Uskon jopa, että tekoäly jaksaa kuunnella tämänkin jorinani läpi. Ja lisää tekstiä löytyy verkosta. Niin, olen kulkenut pitkän tien. Näitä introspektion perustuvia pohdintoja olen kirjannut tieteellisessä muodossa siellä sivustolla hyötyniemi.fi. Nyt jälkikäteen voidaan elämän sisällysluettelo eikä tiivistää 3 pointtiin. Aluksi keskityttiin fysikaaliseen todellisuuteen, sitten sen takana olevan metafysikaaliseen tai metafyysiseen virtaavaan todellisuuteen ja sitten tämän vitalisminkin takana olevan metavitalistiseen värähtelevään todellisuuteen, näennäiseen tyhjyyteen, henkisyyteen ilman hengellisyyttä, murheellista. Mutta kuitenkin elämänasenne optimistinen. Kaikki toteutuneet polut ovat olleet oikeita, tehneet minusta minut. Lopulta tunnen olevani sinut minun kanssa. Jälkikäteen katsoen kehitys on ollut jopa johdonmukaista. En olisi kyennyt ymmärtämään, edes näkemään asioita ilman vähittäistä kypsymistä. Kaikkien nollautumisten jälkeen olen ainakin olla kokemusasiantuntija, kuten sarjayrittäjä useamman konkurssin jälkeen. Tiedän elämää. Ja kuten konkursseissa, parasta, että voi aloittaa uudelleen puhtaalta pöydältä häpeät nollattuina. Jotenkin tunnen olevani nyt enemmän elossa kuin koskaan. Voitaisiin tähänkin soveltaa sitä inversiä. Sen sijaan, että kokisin ne tyhjenemisenä, ne on jonkinlaisia täyttymisiä. Mutta miten voisin perustella muille tämän subjektiivisen tuntemukseni?
onko näillä kokemuksilla oikeaa mitattavissa olevaa arvoa? No, näillä on kryptoarvoa. Tähän palataan seuraavassa jaksossa.